käsikirjoitus. Semmonen, kun minun piti myös lukea. No juuri. Minä en taida osata lukea. Okei, selvä. No niin, hei. Kuvaatteko te jo? Joo, okei. Päivää, minä olen kapteeni. Soojärven kapteeni siis. Ja tämä on Kohde Vahteralaakson joulukalenteri. Joulukalenteri. Aika upea. Oikeesti minun tilallani pitäisi olla flipperi, kun flipperi aika hieno. Mutta flipperi on nyt tänään Nemossa kissassa ja hän ei pääse tulemaan. Joten minä nyt tuuraan häntä, niin kuin hän piti tehdä. Mutta minä olen lukenut käsikirjoitusta, joten ei voi tehdä niin. Joten minä teen kaiken tämän omalla tavallani. Noniin. Oi. Ei sen ei pitänyt käydä. Noniin. Oi, laimikin lähti. Noniin. Täällä on talvi, niin kuin huomaatte. Ja on joulukuun 1. päivä. Mutta täällä ei ole joulumieltä. Hetkonen. Missä kaikki on? Nyt on vielä aamu, on vähän hämärää, mutta täällä laitamalla ei ole ketään. Ei ketään ruunakorja. Eli sammuja. Missä kaikki ovat? Nemantilalla on muuten tuuraaja. Tai semmoinen taljohoitaja. Ehkä ne on mennyt kaikki pois. Tai jos ovat jättäneet. Jos ovat karanneet. Minunkin pitää karata. Missähän portti? Tuolla päin. Eikö tossa? Eikö se on talvin sisäkäynti? Eli portti on silloin täällä. Minä pääsin sen yli. Minä olin vapaa. Anteeksi, minä rististäydyn. Minun pitää lähteä etsimään joulumieltä. Ja minun pitää myös lähteä etsimään muita. Mistä sitä lähtisin nyt etsimään? Hetkonen.